Mä olen Uuslomaiden Juho ja mä opiskelen konetekniikkaa tuossa Porissa Samkissa. Viimeinen vuosi menossa nyt tällä hetkellä. Mä oon Ville Sitelä ja mä opiskelen konetekniikkaa myös Porissa viimeistä vuotta. Tää tuli nyt ihan tässä viimeisen vuoden alkupuoliskon tää idea itse asiassa tuossa kesällä. On nyt joku ajatus ollut aina. Joskus saattaisi perustaa jonkun yrityksen, mutta nyt tää sitten toteutuu. No, ajankäytöllisiä haasteita pääosin. Se on se suurin asia. Joo, kyllä sitä aikaa sitä löytyy vaikka keskellä yötä, jos ei ne nyt sentään ole joutunut tekemään ympäri kellon. Tää on vielä niin alkuvaiheessa. No siitä sai semmosen hyvän potku siihen alkuun, kun mietittiin yhtiömuotoja ja semmoisia. Kyllä sit alkukankeuden jälkeen niin on ihan iteksenkin jo alkanut sujumaan, mutta kyllä sit semmoista tukea sit saa kun tarvitsee. Me ollaan tämmönen suunnittelupalveluita tarjoava osuuskunta, eli meillä on tekniikan puoli, teknologiatoimisto Takoma ja sitten meillä on viestintäpuolen ammattilaisia semmoisessa kuin viestintätoimisto Puckstavi. Viestinnän ja tekniikan alan suunnittelupalveluita.